Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Assassin's Creed Black Flagin ja Freedom Crime pariin. Mitenköhän mä keksisin tuon paremman intro lausahuksen? Pitää mennä ylös. Mihin tämä vie? Käytä. Mitäköhän tuo on? No jos ei käytettä sitä. Näin enemmän tänne ja katsotaan mitä täältä löytyy. Adewale, your ambition still gives me pause, but I promised Auguste my help. What's this? The forged manifest, or so I am told. One of your famous recruits wrote it. Joaquim Francois, Henri Marchand, Fortuné Jean. Good. I'm sure you will serve the expedition well. Louis Gaudin will meet with the harbor master to arrange the remaining affairs of your expeditionary voyage. You may take the opportunity to switch the manifest. At your signal, we will be ready to board. Thank you. And thank you, Bastien. Anything for the Marron of Saint-Domingue. Tää on joka kerta, kun mä tuun tuolta ulos. Sama questi. Ärsyttävä. Jaa, me... Ups! Mä en huomannut teitä pojat. Mä hoitelen sut kohta siitä. Pysytkö ihan kapaitella sut? Kiitos! Joo, toi ampuja on se. Ongelma tuolla. Au. Niin. No niin, savupommit täynnä, erinomaista. No niin. Oh shit. Mitä paikalla sitä se yksi tyyppi? Tuollahan se on. So much for sharing your fascinating research. The thanks is all mine. And taas me jo seuraa tota tyyppiä. All in the name of science, of course. Of course. Mulla on jotenkin tunne, että tullaan menemään reitille, mikä ei ole hyvä. Okei. Siellä se tyyppi on. Siellä näin. Ei nähnyt mua. Erinomaista. Siellä se menee. Mennään tuonne olkikasaan. Seuraillaan sitä täältä. Menillä. Onksi pohdetta. Joo, me seuraillaan. Let's go, didi. Du-pudu-du-du-du-i. Good day, monsieur. And to you as well. I trust the preparations are coming along well. Things certainly do seem to be busy. Indeed, sir. As you can see, my men are working around the clock to prepare everything. You may expect a fine vessel fitted to precisely the demands of science on your left.
other activities. What other activities? Do not worry about the thing. There is only the outstanding matter of your steps. Do you have the names for the manifest? Yes, right here. Come then. You must be itching to inspect everything. Indeed, I am. Uh-oh. What's all this? Oh, this? This is, you will not be interested. Dolls, sailing things. It does not. But won't it add weight that can be used for more equipment? No, nothing like that. Please, Monsieur Godin, I do not want to borrow the detail. I think you will find... Oh, shit! Ah! Mulla oli hetki vaihtaa se apuva. Toivottavasti mä saan jatkaa tosta. Okei, älä tule havaituksi. No se selittikin äsken se. Okei. Mistäköhän se iso äijä mut näki ikään? Kus on toi? Okei, se saa tulla pahan jälkeen kyllä aikaiseksi, mä tiedän. Okei, ei niinkö kuollu. Sliippä. Ehkä sliippa. Be fast. Okei, ne alueelta. No. Toivottavasti me ehditään tää hoitaa nopeasti alta pois. Noni. Black flag. They'll be picked to the bone. Jaha, suojele retkikuntaa. Tästähän tuli mielenkin. Upota merirosvokuunarit ennen. French or not, these scientists must reach their destination. Our people must capture their secrets. The knowledge is more important than any cargo. Aye, Captain. It is worth the fight. Mm-hmm. With a little skill and the right wind, it won't last long. Ready to fight! Let's go, fire! Okay. Myrsky, sä et voi käyttää matkanopeutta. Huhhuh, tästähän tulee pitkä kuesti. Ainakaan mä en huomannut, että tulisi kuestin vaihtuminen. Joo, edellinenkin video oli vähän pitkähkö. Täytyy myöntää. Joo, tässä oli ennen tätä kuestia. Oli pikku sivutehtävä, oli pakko suorittaa. Niinpä. Myrsky, sä et voi käyttää matkanopeutta.
Okei. Nyt ihan oikeesti. Tää on vähän vaikea puolustaa. Täytyy myöntää. Nää on vähän... Fire! Clue up! Clue up! Get that dog back! Loose and catch the wind! Okei. Erinomaista. Joo joo, nyt kärsi vahinko, mä tiedän. Mä olis pitänyt upottaa kuunaritinen prikki. Mutta joo, tämä tehtävä oli tässä. Mennään seuraava osan parissa. Parakaa sitä tykkää nappia, heittäkää kommentti, mitä olette tykänneet tästä lisäosan pelailusta. Ja sitten sitä dislikekin saa painaa, jos ette tykänneet tällaisesta pelityylistä. Se on nytten moikka moi, me nähdään seuraava osan parissa.